Muistan sen päivän niin kuin eilisen, vaikka on siitä jo 50 vuotta kulunut. Muistan sen pienimpiä yksityiskohtiaan myöten. Oli juhannut saamu. Olin juuri saanut saarani loppuun kirjoitetuksi apulaiskammarissani ja aloin pukea virkavaatteita ylleni. Valkea huivini ja papinkaalukseni oli pantu tuolin selustimelle, josta ne otin ja sidoin kaulaani. Siinä olivat myöskin liivini ja pitkä takkini. Katsahtaessani ulos ikkunasta kirkkomäelle päin näin siellä jo väkeä seisoskelevan kirkoja tapulin seinämillä. Laittauduttuani olin valmis lähtemään alas. Ennen sitä tahdoin kuitenkin vielä luoda viimeisen silmäyksen saarnaani. Otin sen uuden testamentin sisästä esille ja selailin sitä. Ei se minusta näyttänyt pitkältä, mutta ei liian lyhyeltäkään. Muistellessani sen sisältöä ja sen muotoa, tuli siihen päätökseen, että se oli hyvä ja vaikuttava. Olihan se valmistettu eteväin oikeaoppisiksi tunnustettujen mallisaarnakirjain kaavaan. Ja pitäisihän siinä tuo kohta, jossa puhuin heränneistä, olemaan uuttakin ajatuksiltaan. Puhuttuani ensin päivän tekstin johdosta, muistan vieläkin ulkoa loppulauseen. Meidänkin seurakunnassamme on ilmestynyt noita uusia profeettoja, jotka sanovat kaiken totuuden omistavansa, tietävänsä sen ainoan tien, joka taivaaseen saattaa. Se tie kulkee surun ja murheen laaksossa, sanan oikeassa merkityksessä. He kaivavat näytteelle kaikki syntinsä ja heikkoutensa, asettavat ne kuin pöydälle eteensä. Sen tähden ovat he mielestään muita paremmat, ja erotakseen ympäristöstään he pukeutuvat synkeihin vaatteihin, itkevät alati ja alati huokaavat ja pitävät kaiken maallisen menon Jumalalle kauhistuksena. Mutta eikö vapahtajakin istunut hääpöydässä ja antanut viattoman ilun vallita? Ja mikä on ollut seurauksena tästä surun evankeliumista? Monet kukoistavat vaimot ja tyttäret ovat tuon NS-kääntymisensä jälkeen muodoltansa kokonansa muuttuneet ja iäksi päiväksi kauneutensa ja terveytensä menettäneet. Kasvojen entinen vilkkaus ja tuoreus on kadonnut. Silmät ovat käyneet sameiksi ja vetisiksi. Hipiä on vaalennut, silmät sammuneet, he kulkevat pääkallellaan, synkkinä, alakuloisina ja kärsivinä, sekä sielun että ruumiin puolesta. Eikä heidän mielensä siitä suinkaan ole nöyrtynyt, niin kuin totisen kristityn tulee, he halveksivat sielunpaimeniaan ja ovat ylpeät ja öykkärit sydämessään, silloin kun heidän tulisi olla nöyrät ja opettajilleen kuuliaiset. Siihen tapaan minä olin saarnani kirjoittanut ja olin tyytyväinen siihen, mitä olin kirjoittanut. Uutta oli siinä mielestäni se, että niin peittelemättä puhuin elämän ilon puolesta. Olinko minä oikeassa, tulin kysyneeksi itseltäni, mutta miksen olisi ollut, kysyin taas olihan luontokin niin hilpeän ja iloisen näköinen tänään. Tuossa tyven pappilan lahdelma ja siellä etäämpänä auringonpaisteessa kimalteleva selkä. Tuolla keveät kauniit kirkkovenheet, jotka rinnatusten ja perätysten kuin linnunpoikaset kiitivät kirkonrantaa kohti. Yhä vääremältä tuntui minusta noilta ihmisiltä synkistyttää heidän elämänsä ja riistää heiltä sitä mielen hilpeyttä, jota ei suinkaan ole niin ylä runsaasti heille annettukaan. Heitä ei saa yllyttää hautumaan huolioon. Heitä ei saa saattaa yli voimansa penkomaan elämän ja kuoleman suuria kysymyksiä. Mutta heille tulee antaa totuudet valmiina, semmoisina joiksi ne vuosisatojen kuluessa ovat vakaantuneet. Antaa ne vähän erin, helposti sulaviksi muodostettuina. Se on oleva papin, heidän henkisen johtajansa tehtävä. Ja se on suloinen tehtävä, samalla kuin se on suuri tehtävä. Olinhan joskus epäillyt, kykenisinkö tuohon. Nyt olin yhtäkkiä aivan varma siitä, että kykenisin, ja se kohotti minua ihmeellisesti omissa silmissäni. Mieli keveänä astui minä kirjat kainalossani alas. Pappila oli sunnuntai asussaan, lehditettynä ja puudistettuna, kaikki väki pyhävaatteissaan. Vieraita oli jo entisiä ja uusia odotettiin päivälliseksi. Nuoret istuivat veron alla, kirkokansan ohikulkua katsellen. Kyökki ja kyökkikammari olivat emäntiä täynnä, ja isäntiä ja kirkkopalvelijoita kahviteltiin rovastin kammarissa. Jos ei olisi ollut minun saarnavuoroni, olisin liittynyt nuorten seuraan, mutta saattaisihan siitä taas illalla pitää hauskaa. Ajattelin sitä mielihyvällä, sillä minä tiesin olevani onnistunut seuroissa ja kaikkien suosikki. Saarnamiehenäkin tiesin olevani arvossa pidetty, ja tiesin omaavani hyvän puhelahjan ja kauniin messuäänen. Uskoin tietysti mielelläni niitä, jotka vakuuttivat, että se oli seurakunnan yleinen mielipide, ja että jos vain joku paikka tässä pitäjässä joutuisi avonaiseksi, ne heti kohta tahtoisivat minut neljänneksi. Ainoastaan heränneet kuuluvat olevan toista mieltä. Heidän mielestään en minä ollut pappeja parempi. Siitä kuuluvat minua varsinkin syyttävän, että otin osaa pitäjän herrasväen kesteihin, että kävin tansseissa ja että metsästin, he eivät tietysti käsittäneet, että kaikkihan riippuu siitä, missä mielessä sen tekee. Eivät olisi vanhan Rovastin sallineet panna edes pasianssijakaan pitkien talvieltojen kuluksi. Se oli minusta sydämetöntä pikkumaisuutta. Kun kahvit juotuani ruokasalissa tulin Rovastin kammariin, oli siellä puhe samoista asioista. Odottaessaan kirkon avausaikaa oli Rovasti yltynyt puhamaan heränneistä, joita näkyi kulkevan suuret joukot pappilan läpi pihan. Mutta poispäin kirkolta omiin seuroihinsa. Siinä se nyt menee, keyrittyläisten jono. Siinä ne nyt astuvat ne nykyajan pyhimykset. Pois kirkosta! Sillä tavalla ne tekevät ne nöyrät ja hurskaat. Siinä se nyt on, se niiden jumalisuus ja pyhyys. Keskellä laillista jumalanpalvelusta pitävät he omia kokouksia. Mutta sakkoa he saisivat, jos minä vähänkin tahtoisin. Mahtaisiko olla haitaksi, jos rovasti heitä vähän sakottaa ramauttaisi, sanoi suntio. En ole vielä huolinut, vaikka he sen olisivat ansainneet. Huudettaisiin tietysti vainoa ja väkivaltaa. Mutta saattaa se tulla sekin päivä, jolloin käy tarpeelliseksi turvautua ruununmiehiin. Ne tulevat päivä päivältä yhä röyhkeämmiksi. Kuuluva tuhaneen ensi piispan tarkastuksessa valittaa tämän pitäjän papistosta. Mutta silloin saisi piispa myös kuulla, millainen on heidän käytöksensä papistua kohtaan, jota he sekä salaa että julkisesti syyttävät oikean uskon vihollisiksi jonka vaikutusta ja arvoa he kaikissa tiloissa koettavat heikontaa. Niin se on. Aivan se on niin kuin rovasti sanoo. Sen on kuka tahansa voinut kuulla paava Ruotsalaisen omasta suusta. Niin hän puhuu ja yllyttää se pyhimys ja kolmen hiippakunnan piispa. Mutta millainen on hän itse, tuo uuden autuuden apostoli? Koko jumalisuutensa on vaateparren muutoksessa. Ennen kuin ne hänen seurakuntansa otetaan, täytyy naisten antaa hänelle entiset vaatteensa Huivinsa, mystynsä ja röijynsä, jotka hän sitten on polttavinaan, mutta jotka hän salaa antaa tyttärilleen ja myyttää markkinoilla omaan lukunsa. Ja ostaa sillä rahalla viinaa ja juopi itsensä päihinsä kuin sika. Semmoinen mies se on. Ja kirkon palvelijat nauraa ohottivat hyväksyvästi ja rovasti uudisti tuomionsa. Semmoinen se on, eikä ollenkaan parempi. Tuntuisi minusta sentään liikaa ankaralta tuo puhe oli se minusta hiukan sopimatonta juorojen levittämistä kirkon palvelijojen ja seurakuntalaisten kuulle. Toisella tavalla oli minun mielestäni tuota pahaa vastustaminen, ja minä tunsin kuin pienen pistoksen omassa tunnossani siitä, etten lausunut epäilystäni noiden kulkupuheiden totuudesta. Mieli hyväkseni loppuivat ne kuitenkin siihen, kun oli aika lähteä kirkkoon. Astuessamme ulos pappilan portista ajaa siihen kiivasta juoksua muun hevosmies ja tulee kiireesti maahan hypättyään rovastia kohti. Me tunsimme hänet kaikki, hän oli poikonen nimeltään, kotoisin kaukaisesta sydänmaan kylästä, yksi heränneiden tunnetuimpia johtajia tällä paikkakunnalla. Olisi minulla herra rovastille asiata vähän, jos kävisi laatuun, sanoi hän syvään kumartojen hatuttomin päin ja vähän hengästyneen. Mitä se olisi? olisi huono sairas. Kuka hän on? Isäni kääntyi eilen kipeäksi ja laittoi pappia pyytämään. Keskellä kirkkoaikaa. Onhan tämä aika vähän sopimaton, mutta kun ei ollut se elämisestäkään tietoa. Rovasti tarkasteli häntä kiireistä kantapäihin ja virkkoi ivallisesti. Vai antaa poikosen arva tulla pappia pyytämään? Kuuluisi halvovan herran pyhää ehtoollista, jos poikoni kävisi useammin kirkossa, hän myöskin tietäisi kuulutetuksi, että papisto ei kirkkoaikana ota vastaan mitään toimituksia. Saatte tulla Jumalan palveluksen jälkeen uudelleen tietämään. Hän jäi siihen ja me menimme kirkkoon. Olisihan meistä joko voinut joutakin, sanoi rovasti mennessämme, mutta minä tahdon opettaa heitä järjestykseen. Olen usein sen jälkeen tätä tapausta muistellessani ja ajatellessani niitä seurauksia, joita siitä minulle oli koittanut saada selville, mitä siinä katseessa piili, jonka tuo mies loi meidän jälkeemme. Oliko siinä vihaa, ylenkatsetta, sääliä vai tuomiota? Ainakin oli siinä ankarata arvostelua. Oli tutkiva kysymys siitä, oliko rovasti menetellyt oikein. Ehkä myöskin vastaus siihen. Rovasti menettely oli tietysti oikea. Järjestys sen vaati, ettei pappeja haettaisi sunnuntaina pitäjälle. Hänen toinen vaikuttimensa, kiusanteko, ei minua kuitenkaan miellyttänyt. Ja voihan tämä olla poikkeustapaus, voihan olla olemassa tosi tarve. Se oli minusta sitä luultavampi, kun eivät nuo lahkolaiset ensihädässä tulleet pappia hakemaan. He olivat masennettavat, se oli vakuutukseni, mutta sen tulisi tapahtua toista tietä, esiintymällä niin, että heillä olisi tilaisuutta mihinkään takertumaan. Vaan ettei nyt ollut aivan niin tapahtunut, se alkoi hiljalleen kaivelle vaivata minua, kävellessäni noissa ajatuksissa edestakaisin sakasti lattiata. Se häiritsi varmuuttani, ikään kuin heikonsi asiani oikeutta. Ja ainoastaan siten, että otin avukseni uhkamielisyyden, sain taas itseni vakuutetuksi siitä, että saarnani oli niin hyvä ja nuhteeni niin paikallaan kuin miksi olin ne kirjoittaessani ja läpilukeessani huomannut. Kun olin astunut saarnatuoliin ja nostettuani pääni rukauksesta katsahtanut ympärilleni, oli äskeinen papinhakija ensimmäinen, johon silmäni sattuivat alhaalla kirkossa. Hän istui etupenkissä ristikäytävän nurkkauksessa. Hän oli pitkäkasvuinen, korkeaotsainen, suurisilmäinen mies, ja hän katseli minua sieltä totisesti, melkein kuin silmää räpäyttämättä. Minä koetin katsoa vastaan, tahdoin saada hänet luomaan kulmansa alas, osoittaa, etten hänen tähtensä hämmentynyt. Minkä tähden? Mitä oli minulla tekemistä hänen kanssaan? Ei mitään, ja sillä tekosuilla käänsin minä hänestä katseeni, kun ei hän näkönyt tahtovan sitä tehdä. Mutta minä tunsin ne kuitenkin pistävän silmiin ikään kuin terävät päivän säteet, jotka vedestä heijastavat kulmien alle minne päin kääntyneekin. Se suututti ja hermostutti minua. Ja päästäkseni tuosta kiusallisesta tunteesta, koetin minä korottaa ääntäni ja saada keinotekoisesti saarnaintoani nousemaan, se näytti onnistuvan, sanat tuntuivat vaikuttavan niin kuin niin usein tapahtuu silloin, kun kuulijakunta on henkisesti kuollutta, eikä ymmärrä sisältöä arvostella, vaan kiinnittää huomionsa ainoastaan helisevään ulkokuoreen. Tunsin kuinka lähenemistäni lähenin sitä paikkaa, jossa heränneitä arvostelin. Kun lausuin ensimmäiset sanani, kuului kuin humahdus kirkossa. Unisetkin nostivat päänsä penkistä. Useat katseet kääntyivät poikoseen joka helposti tunnettiin heränneeksi körttiläispuvustaan. Kun näin sain puoluelaisia ja kasvoi rohkeutani. Nyt uskalsin minäkin taas katsoa häneen. Hän oli levollisen näköinen, oli kääntänyt pois silmänsä, katseli kaikkien ohi ulos ikkunasta. Se oli minusta taas uhkamielisyyttä sekin, mutta nyt en siitä välittänyt. Meitä oli monta yhtä vastaan. Ja suurella ponnella sanoin minä heränneistä sanottavani. Lisäilinkin siihen, mitä oli kirjoitettu, Kutsuin heitä totisen kristillisyyden vastustajiksi, tekopyhiksi, taisin sulkea heidät taivastakin pois, ja vähä vael, etten heittänyt heitä vastaan niitä syytöksiä, joita äsken olin kuollut rovastin tekevän. Omatuntoni oli rauhoitettu, olin tehnyt tehtäväni, olin oikeassa minä ja he kaikki väärässä, ja minä päätin innostuneen puheeni juhlalliseen aameneen. Selkä suorana ja pää korkeana laskeusin alas saarnatuolista ja sakastissa oli minulla ilo saada Rovastilta lämpimät kiitokset oivallisesta saarnastani. Istuttiin pappilan puutarhassa päivällisen jälkeen. Minä olin antautunut aivan kokonaan sen mielihyvän valtaan, joka syntyy kun luulee täyttäneensä velvollisuutensa ja kun seuraava velvollisuus odottaa vasta viikon päästä. Erityistä syytä mielihyvään oli vielä siinä, että tämä velvollisuuteni oli tullut niin kaikkien mieleen täytetyksi. Päivällispöydässä oli ollut puhe minun saarnastani ja yhä jatkui keskustelua sen johdosta. Se oli oiva saarna, parhaita joita olet pitänyt. Se oli oikein sanottu, toistettiin minulle joka taholta. Ja minä olin tietysti itsekin vakuutettu siitä, että se oli oikein sanottu ja ettei siihen olisi voinut mitään lisätä. Koska sinun nyt olet niin kaunopuheliaasti viatonta iloa puolustanut, niin täytyy sinun teoissakin aatettasi toteuttaa, Laski rovasti leikkiään tullen pitkä piippusa hampaissaan puutarhaan. Te istutte ja nolotatte tässä kiikkulaudella kuin heränneet mitkään. Ylös tanssimaan! Tuleeko setäkin mukaan? Sanoivat tytöt. Tulisin, jos jaksaisin, mutta jos eivät jaksakaan jalkani iloita, niin sitä enemmän iloitsee sydämeni. Oli siihen aikaan aivan tavallista, että pappiloissakin sunnuntai-iltoina pistettiin tanssiksi, eikä meitä nytkään tarvinnut kahta kertaa kehoittaa, ennen kuin nurmikolle oli jo kehä muodostunut ja me sen sisässä pyöriskelimme. Kai olisivat nämä menot menneet tavallista menoa niin kuin muinakin sunnuntai-iltoina, ellei niitä minun kohdaltani olisi aivan odottamatta häiritty. Olin hänet aivan unohtanut, ja nyt hän yhtäkkiä astuu puutarhan portista sisään, meidän nuorten parhaallaan hypellessä ja rovastin jalallaan ja piippunsa varrella tahtia lyödessä. Hän oli odottanut sairaan luohakia koko kirkkoajan, odottanut pitkän päivällisen kestäessä ja tuli nyt vielä kerran muistuttamaan meitä velvollisuuksistamme. Mahtaisiko herra rovasti tänä iltana vielä jouduttaa pappia sairaan kysyi hän. Tanssi taukosi ja kehä hajaantui. Me seisoimme hetkisen sanattomina ja vasten tahto tuntui minusta kuin lapsesta, joka on pahasta teosta tavattu. Ja sama oli kai laita rovastinkin, joka ei nähtävästi ollut ollenkaan valmistunut tähän odottamattomaan ilmestykseen. Menkähän poikoinen odottamaan. Kyllä minä. Odottakaa siellä portin takana. Vieläköhän mahtaneen pitää kauankin odottaa. Ei, ei, kyllä minä toimitan. Menkää nyt vaan. Taitaa olla sinun vuorosi, sanoi hän minulle poikosen mentyä. Tieto siitä otettiin vastaan yleisellä mielipohalla ja päivittelyllä, Kuka nyt sitten pitäisi iloja yllä, juuri kuin ne olivat parhaillaan alkaneet, jos paras mies pois vietäisiin? Eikä se minunkaan mielestäni olisi voinut sopimattomammin sattua. Nuorten vieraiden joukossa oli niitä, joiden seurastaan erityisistä syistä olisi hennonut luopua. Tulevaisuuden unelmiani oli heihin alkanut liittyä kesäisen seurustelun aikana, ja huomenna oli heidän määrä lähteä. Pitäisikö minun nyt keskeyttää viimeiset yhdessäolohetket, luopua aikeestani saattaa heitä lähimmäiseen majataloon? Lähteä näin kesken kaikkea. Kuka ties milloinka taas tavattaisiin? Voi voi, pitääkö teidän nyt mennä, sanoi hän ja katsoi minuun niin suloisen säällittävästi. Eivätkö nyt muut voi mennä teidän edestänne? Se ei sopinut. Kappalaisen oli lähteminen huomenna muissa asioissa toiselle kulmalle pitäjää. Ja rovasti oli liika vanha voidakseen lähteä vaivalloiselle matkalle yönselkään. Mutta eihän se nyt ole välttämätöntä, että te heti paikalla. Viipykää nyt vielä hetkinen. En vielä nytkään voi käsittää, miten uskalsin sittenkin viipyä, mutta minä viivyin. Eivätkä muutkaan minua kiirehtineet. Ei se mieskään. Hän odotti vaan siellä hevosensa vieressä aitaan nojaten ja katsellen ulos järvelle. Oli ehkä pieni tieto asiani vääröydestä, että tuon huomasin. Mutta minä paadutin itseni sillä, että sairaiden luohakijat aina liioittelevat ja kiirehtivät. Jos hän oli voinut tähän asti odottaa, voisi hän odottaa vähän vieläkin ja minä jäin vielä tanssimaan lähelle auringonlaskua. Mieleni kuohui salaista kiukkua sitä miestä kohtaan, joka oli iloni noin sopimattomasti ja ajattomalla ajalla häirinyt. Hän oli minulle melkein ruumiillisesti vastenmielinen, istuessaan siinä vierelläni, tekopyhänä ja tyyneenä niin kuin minusta näytti, isoilla kesäkoisilla käsillään hevostaan ohjaten. Nyt kun oli kerran taipaleille päästy, ajoi hän minusta kiusottavan hitaasti, vaikka oli ollut sellainen hoppumatkalle, ettei ollut maltannut huomiseen odottaa. Ja voimatta pidättää itseäni, ärähdin minä. Ajakaahan sitten edes paremmin. Ajetaanhan tässä minkä voidaan mäkisellä tiellä, virkkoi hän rauhallisesti ja salaatti ohjasperillään hevostaa hiukan kivaampaan juoksuun. Siihen loppui sananvaihto, eikä sitä minun puoleltani luultavasti olisi koko matkalla uudistettu ellei hakumieheni useita virstoja ajettuamme olisi yhtäkkiä keskeyttänyt äänettömyyttämme muutamaa pitkää vastamäkeä noustessamme. Tulihan tämä vähän sopimattomaan aikaan, sanoi hän, mutta ei sanota kuolevan katsovan sijaansa, eikä se taida aikaansakaan katsoa. Terve se oli vielä viime sunnuntaina ja istui muiden mukana sanaa harjoittamassa koko päivän. Ja viikolla kulki kalassa niin kuin ainakin, ja oli välistä työväenkin mukana. Lauantaina sillä oli määrä kirkkoon lähteä Herran pyhä ehtoollista nauttimaan, kun yhtäkkiä alkoi ottaa sisästä ja lähtö jäi sikseen. Koko sen päivän se makasi kovissa kouristuksissa ja aamupuoleen yötä alkoi tahtoa pappia. Kun sille oli tullut paha hätä sielustaan, niin täytyi lähteä. Vieläkö hänet sitten hengissä tavattaneen? Vaan miten hän käyneekin, Jumalan tahtokas siinä tulee täytetyksi. Nähtävästi odotti hän, että minä jotain virkkaisin, vaan kun minä olin itsepintaisesti ääneti, jatkoi hän hetken kuluttua. Ja eihän se, isä vanhakaan, ole jäänyt Jumalan armosta osattomaksi. On kai hänkin saanut elämänsä aikana sekä kirkossa että kotonaan kuulla ja lukeakin, miten syntisen ihmisen olisi eläminen ja oleminen Herralle kelvatakseen. Valia on ollut pimeitäkin aikoja ja lie tullut pitkän elämän aikana tehdyksi ja ajatelleeksi asioita, joista omatunto nyt on kuoleman uhatessa joutunut tahdistukseen, eikä osaa omasta voimastaan rauhaa saada. Mitkä ahdistukset ne sitä sitten vaivaavat, minä kysyä tokaisin, jamaten tuota heränneiden huulilta usein kuultua sanaa. Hän katsahti minuun kuin hiukan kummastuen sitä, etten tiennyt, mitkä ahdistukset ne kuolevata vaivaavat. Ne ahdistuksethan ne vaivavat häntä, jotka kaikkia muitakin, jotka ovat armon aikanaan tulleet totiseen ja elävään uskon yhteyteen vapahtajansa kanssa, mutta sitten kauhistuneet tilansa, kun luulevat menettäneensä armon ja olevan iankaikkisesti kadotetut. Koetettiinhan parhaamme mukaan häntä neuvoa, mutta ei se tahtova tahtovan lohdutusta vastaanottoa. Ehkä herra maisteri, joka on oppineempi ja kokeneempi näissä asioissa, voipi paremmin kuin minä osoittaa hänelle, miten väärälle tielle hän on joutunut. Neuvoa hänelle armontilan tuntomerkit semmoisina kuin ne ilmaantuvat kiusaustenkin aikoina, sekä selittää hänelle erotusta armontilasta haihtuneen ja kiusatun sielun välillä. Silloin se ehkä hoksaisi oman tilansa ja näkisi, ettei vaara olekaan niin suuri kuin miksi hän sitä luulee. Mitäpä olisin minä tähän osannut vastata? Hän odotti, että jotain virkkaisin, ja nykäsi sitten hevosensa juoksuun. Harmikseni täytyi minun tunnustaa, että miehellä oli tietoja, joista minulla ei ollut aavistustakaan. Enkä minä muuta miettinyt kuin sitä, miten voisin pelastaa arvoni hänen silmissään. Sairaasta voisin kyllä kahden keskisessä puhelussa helposti suoriutua. Opittuani kerta kaikkiaan eräältä virkaveljeltäni, miten heidän kanssaan oli meneteltävä, Selviäisin kyllä hänestä niin kuin niin monesta muustakin. Mutta tälle miehelle ei saarnakirjoista saamani oppituntunut riittävän, enkä sitä yrittänytkään häntä vastaan käyttämään. Hänen varmuutensa ja tyyneytensä tekivät sitä paitsi sen, etten uskaltanut hänen mielipiteitään houreiksikaan tuomita, sitä vähemmin kuin jossakin uskonopillisessa oppikirjassa muistin niistä joskus lukeneenikin. Ja niin me ajoimme eteenpäin illan yhä hämärtyessä. Koko matkan vaivasi minua salainen tunne siitä, että hän aavisti tietämättömyyteni, että hän tahtoi kostaa minulle sarnastani ja että hän siinä oli onnistunutkin saaden minut hänen johtajansa ja sielunpaimenensa vaikenemaan edessään ja hän näytti nauttivan voitostaan, mutta yhtäkkiä hän taas kysäsi. Kun on tullut noista asioista puhelemaan, niin ette ehkä herra maisteri panne pahaksenne, jos kysy, mikä on teille mahtanut antaa aihetta herätykseen ja miten olette tulleet yhteyteen vapahtajanne kanssa. Mitäs minä taas siitäkään tiesin? Mikä ongelma mahtoi taas olla tämäkään? Mutta nyt oli kuitenkin otollinen tilaisuus tukkia tuon nokkaviisaan miehen suu, ja minä tiuskaisin hänelle kiivaasti. Mitä se sinulle kuuluu? Minua ovat opettaneet ja tutkineet viisaavat miehet kuin sinä, ja ne ovat kiittävästi arvostelleet taitoni opettajan virkaan. Sinun on tuiki tarpeetonta sekaantua näihin asioihin, ja sillä hyvä. Talon poika vastasi sävyisesti ja siististi, niin kuin ei hän olisi huomannutkaan sopimatonta käytöstäni. Suokaa anteeksi, hyvä herra, en aikonut loukata teitä. Minä olen oppimato ja typerä talonpoika ja tunnustan kernaasti vajavaisuuteni ja puutteeni. Mutta typeryydessäni olen aina ajatellut niin, että kaikki ne, jotka ovat kristityiksi tulleet, ovat heidän kaltaisiaan, jotka ovat olleet samassa haaksirikossa, vaan kukin laillaan tulleet pelastetuiksi ja päässeet ehynä rantaan. Enkä ole tiennyt, että kuningaskaan panisi pahakseen, jos hänen kanssaan pelastanut kerjäläinen kysyisi häneltä mitenkä ja kenenkä avulla pelastuminen oli tapahtunut. Sen sanottua hän vaikeni vielä kerran voitettuaan, vaikkei ylpeyteni sallinut minun sitä vielä silloin tunnustaa. Jonkun matkaa vielä ajattuamme me päättyi maantieltä poikennut syrjätietaloon, josta oli jatkettava matkaa veneheellä järven poikki. Siitä liittyi seuraamme toinen körttipukuinen mies, Tulen mieheni avuksi venhettä soutamaan. Hän näytti jäykältä ja jurolta ja oli niin kuin ei minua olisi ollutkaan. Kaikesta päättäen oli hakumieheni kertonut hänelle käytöksestäni matkalla. Soutuessaan eivät he kertaakaan kääntyneet puoleeni ja keskustelivat niin kuin ei minua olisi ollutkaan. Olisin jo suonut, että jotain puhetta olisi saanut aikaan, sillä matkan teko alkoi käydä yksitoikkoiseksi. Aloin myöskin olla utelias kuulemaan jotain sairaasta, joka tuo miehen puheista päättäen ei tuntunut olevat ainakaan parempi. Koitin saada keskustelua alkuun kysymällä, vieläkö oli paljon matkaa jäljellä. Hakumieheni ei vastannut mitään, ja toinen tokasi tylysti. Vielä on matkaa, niin kuin olisit tahtonut sanoa. Olisit saanut ennen joutua. Ei ole mikään niin omansa mieltä masentamaan, kuin tuollainen yöllinen venhematka matka pitkin kaitaisia matalarantaisia vesiä. Olin pitäjän rumimmalla perukalla poissa kirkonkylän ja keskipitäjän lehtosista maisemista. Soudettiin järviä ja jokia, joissa vaan petäjää kasvaa ja tuntui ympäröivien soiden kylmät henkeykset. Oli sitä paitsi alkanut tuulla ja sadetta vihmaa. Tuntui niin toivottomalta olla noiden vierasten ja luuloni mukaan minulle vihamielisten miesten kanssa yksin. Oli niin nöyryyttävää ajatella, että he pitivät minua itseään oppimattomampana ja kokemattomampana, ja että olin heille vain välikappale, sillä jos sakramentin jakaminen olisi ollut heidän vallassaan, eivät he varmaankaan olisi pappia noutaneet sairastaan lohduttamaan, jonka he itse taisivat tai ainakin luulivat taitovansa tehdä monta vertaa paremmin kuin minä. Seurakunnan palvelijan asema tuntui minusta melkein nöyryyttävältä ja tämän aamuinen ylpeä asemani totuuden julistajana saarnastuolista säälittävältä, miltei naurettavalta. Sellaisina sisällisen ja ulkonaisen avuttomuuden hetkinä syntyy epäilys kaiken varmimmistakin vakuutuksista, Kuinka naurettavaa oli innostuksen, jolla heidän henkisen ravintonsa vähittäisjakelijana. Kuinka typerältä näytti minusta nyt äskeinen oppini ilon evankeliumista, istuessani noiden totisten huolestuneiden miesten edessä. Sattui vielä siinä soutaessamme, että edestämme järveltä alkoi kuulua veisuun luotti. Se oli yksinäinen mies, joka surullisella, synkällä, ääettömän alakuloisella äänellä päästeli ilmoille kaihoaan ja, niin kuin minusta tuntui, lohdutonta kaihoa. Mikä ero tämän ja seurakuntani yhteisen voimakkaan veisuun välillä? Nuo ajatukset ja tunteet, joilla oli hyvä aikaa tulla ja mennä minun istuessani siinä toimetonna venheen perässä, olivatko ne ensimmäisiä kutsumuksia, ensimmäisiä herätykseni alkuoireita? En tiedä, mutta jos sitä olivatkin, oli kuitenkin hän joka sydämme tuntee, katsonut minun tarvitsevan paljon kovemman kolauksen, ennen kuin silmäni täydellisesti aukenisivat paatumuksen, itsekkäisyyden ja oman vanhurskauden unesta. Vihdoin viimeinkin olemme rannassa ja perillä. Soutumieheni jäävät venettä vetämään, ja minä alan edeltä astua pihaan. Joku nainen juoksee vastaan. Onko se pappi? Tässä on. Myöhään tulitte. Onko hän kuollut? Ei ole vielä kuollut, vaan hourailee. Missä hän on? Porstuan pohjakamarissa. Kiiruhdan. Kiiruhdan sinne. Kulen veisuuta pirtistä, mutta se taukoa juuri kun astun Samassa rävähtää kammarin ovi auki ja joku syöksyy minua vastaan. Sairas istuu sängyssä huutain, voivottaen ja huitoin käsillään. Mies ja nainen pitelevät häntä kiinni. Voi voi, pelastakaa, pelastakaa. Vettä, vettä, polttaa, polttaa. Piru polttaa, viepi, viepi. Tuossa tulee se musta piru, musta piru. Auttakaa! Viimeiset sanat huudettuaan kähisevällä korisevalla äänellä kaatui hän selälleen ja iski kovalla kolahduksella päänsä vuoteen perälautaan ja oli kuollut. Minä seisoin siinä armon välikappaleet kainalossani tyypertyneenä keskellä lattiaa. Nyt se isä meni, kuoli naisäänen sängyn päästä sanovan. Ilman synnin päästöä meni viimeiselle tuomiolle, sanoi miehen ääni. Voi sinua, Pietari, ettäs viivyttelit. Syytä minä olen, puolusteli he hakumieheni. Papit olivat kokoontuneet tanssimaan ja ilojaan pitämään, ja minä sain odottaa tuntimääriä vielä kirkkoajankin jälkeen. Sitten olen kyllä rientänyt, minkä olen kerennyt. Kirottu olkoon se, joka Herran työt tyhjiksi tekee, sanoi soutumiehistäni tuo toinen astuessaan ovesta sisään ja koettaen kätensä taivasta kohden. Eläkäämme kirotko, ettei meitäkin kirottaisi, virkkoi poikonen mutta minä olin jo itsekin kirannut itseni. Melkein tajutonna hoiperuimpi meidän porastuaan ja suistuin sieltä väkijoukon tieltäni väistyessä ulos rappusille, jossa lyykähdin istuolleni. Minun annettiin siinä olla kenenkään minua häiritsemättä. Kaikki väki oli vetäytynyt taas pirttiin, josta alkoi kuulua veisu, virren veisuu vainaalle, joka ehkä jo seisoi Jumalan kasvujen edessä minua syyttämässä ja minä purskahdin katkeraan itkuun. Ikkuna oli auki tupaan, virren lakattua rupesi siellä joku lukemaan. Samassa laski joku kätensä olkapäälle ja virkkoi. Lähdetäänkö jo? Se oli hakumieheni. Ei, sanoin minä. Yhä itkun kanssa taistellen. Jääkäämme yöksi tänne, antakaa minun kuunnella, mitä teillä on sanomista. Tehkää niin kuin tahdotte, minä olen valmis lähtemään milloin herra maisteri tahtoo. Minä olen pahasti rikkonut enkä voi koskaan saada rikostani anteeksi. Herra on armollinen, sanoi hän. Et usko häneen, jos epäilet, että hän kerran sinullekin anteeksi antaa. Totta lie katsonut sinun tätä kuritusta tarvitsevan. Totta liian katsonut sinun tätä kuritusta tarvitsevan. Olet saanut ensimmäisen nuhteesi. Pidä se mielessäsi, äläkä itseäsi uudelleen paaduta. Nöyränä kuulijana otin minä, ovensuussa istuen osaa heidän seuroihinsa, Joita äsken oli saarnatuolestani solvannut ja ylpeästi tuominnut. He veisasivat, lukivat kaiken yötä ja kyyti selitti sitä, mitä oli luettu. Yksinkertaisesti ja selvästi osoitti hän sen tien, joka viepi elämään, puhui omasta vanhurskaudesta ja sen voittamisesta ja neuvoi, miten olisi saavutettava se vanhurskaus, joka Jumalan tykönä jotain merkitsee. Ne olivat minulle kaikki uusia asioita, ja kuitenkin olivat ne kuin minua varten puhutut ja minua sopivat. Kuinka mehuttomilta ja ontoilta tuntuivat saarnani, kuinka hataralta se autuuden noppi, jota olen julistanut. Oma tähän nostinen elämäni, se oli vain ollut syntiä, ylpeyttä, paatumusta ja sokeutta. Sitä samaa oli muihinkin istuttanut. He ottivat sen mielihyvällä vastaan ja siitä minua kiittelivät. Siksi tietysti, että minä heidän heikkouksiaan kiittelin. Kuinka monta sielua olinkaan mahtanut kadotukseen syöstä? Kuinka monelle kuolevaiselle antaa väärää lohdutusta? Aamupuoleen yötä lähdin matkalle samain saattomiesten kanssa. Toisen veljen nyreys ja kovuus näytti kadonneen. He puuttelivat minua lempeästi ja ystävällisesti. Olivat kuin ottaneet minut isälliseen huostansa, joka sitten kestikin kaiken elämäni. Kun veneemme oli tullut vähän matkaa rannasta, nousi aurinko ja maailma ja elämä valkesi minulle tästä aamusta alkaen uuteen kirkkaampaan päivään.